Osana Planin ja Seppälän välistä yhteistyötä Seppälä haastaa asiakkaansa mukaan pyöristyskampanjaan. Ylöspäin pyöristetyistä summista kertyvät varat käytetään Planin Koska olen tyttö -kampanjaan. Tuntuu tosi kivalta ja hyvältä osallistua kehitysmaiden lasten koulunkäyntiin liittyviin asioihin ja auttaa heitä siinä. Pyöristyskampanja on tosi kiva ja helppo tapa osallistaa asiakasta ja onkin hienoa ja kiva, että Seppälä on tällaisessa asiassa mukana. Seppälä tukee samaista kampanjaa myös yrityksenä. Vastuullisuus on yksi Seppälän arvoista. Haluamme toimia vastuullisesti omassa työssämme. Henkilöstö sitoutuu yhteisen hyvän tekemiseen ja tarjoamme asiakkaalle helpon tavan tehdä hyvää. On aivan mahtavaa, että Seppälä haluaa yhdessä Planin kanssa vähentää köyhyyttä kehitysmaissa ja näin tukea kaikkein heikoimmassa asemassa olevien lasten, erityisesti tyttöjen koulutusta. Mun mielestä on tärkeää, että kaikki lapset pääsevät kouluun.